de estar congregados saamme olla yhdessä para escuchar la palabra de nuestro Dios, kuunnellaksemme Jumalan sanaa para que el Señor nos ministre, hermanos. ja että Herra saa meitä palvella, Porque nosotros necesitamos alimentarnos todos los días. koska joka päivä tarvitsemme ravintoa. Así como en la comida física nos alimentamos, Ihan niin kuin tarvitsemme sitä aineellista el mahdollista desayuno, ruokaa almuerzo y cena, ja syömme aamiaista, päivällistä lounasta. y lo hacemos todos los días. Syömme sen joka päivä. De la misma forma necesitamos alimentarnos en lo espiritual. Ja samalla lailla tarvitsemme hengellistä ruokaa. Amén. Y pues con mucho gozo vamos a abrir nuestras Biblias Ja ilolla jälleen avaamme siis Raamatun en el Evangelio de San Mateo, Matteuksen evankeliumista. capítulo 9, verso 35 al 38. Luku 9 jakeesta 35 jakeeseen 36. Amén. San Mateo capítulo 9 del verso 35 al 38. Eli Matteus 9, 35 ja 38 jakeeseen asti. Empezamos leyendo entonces, hermanos, con la bendición del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Ja luetaan Isän, Pojan ja 35 dice así. siunauksesta. 35 sanoo näin. Recorría Jesús todas las ciudades y aldeas, enseñando en las sinagogas de ellos y predicando el evangelio del reino y sanando toda enfermedad y toda dolencia en el pueblo. Ja Jeesus vaelsi kaikki kaupungit ja kylät ja opetti heidän synagogissaan ja saarnasi valtakunnan evankeliumia ja paransi kaikkinaisia tauteja ja kaikkinaista rajahnautta. Y al ver las multitudes, tuvo compasión de ellas, porque estaban desamparadas y dispersas como ovejas que no tienen pastor. Ja nähdessään kansanjoukot, hänen tuli heitä sääli, kun he olivat nääntyneet ja hyljetyt niin kuin lampaat, joilla ei ole paimenta. Entonces dijo a sus discípulos: a la verdad la mies es mucha, mas los obreros pocos. Silloin hän sanoi opetuslapsillensa, eloa on paljon, mutta työmiehiä vähän. Rogad pues al Señor de la mies que envíe obreros a su mies. Rukoilkaa siis elon Herraa, että hän lähettäisi työmiehiä elonkorjuuseensa. Oramos, hermanos. Rukoillaan. Te damos gracias, Señor, una vez más Me kiitämme Herra jälleen por tu yhden presencia en este lugar. sinun läsnäolosi tässä Señor, te paikassa. pedimos que seas tú hablando al Pyydämme Herra, että pueblo. puhut kansalle. Tú sabes la necesidad de tu pueblo acá presente. Sä tiedät Herra jokaisen meidän tarpeet. Aquellos también que nos siguen por los medios de Ja comunicación. myöskin Herra niiden tarpeet, jotka kuulee Seas sen tú puheen myöhemmin. hablando en esta hora, Herra, Señor. puhu jokaiselle. tässä Glorifícate en hetkessä. esta hora, Señor. Tule kirkastetuksi, Herra. Desbarata tu obra de las tinieblas, Padre. Ja Herra, kaikki Que pimeyden tu voimat Santo Espíritu olkoon fluya, väistyneet. Señor. Ja että Pyhä Henkesi Que nada saa impida, Señor, el oikein vuotaa. fluir de tu palabra. Että Herra, mikään ei estä sinun sanasi, Y Herra, usa mi vida, esille Padre, tulemista. Herra, para tu käytä gloria y mua. honra. Herra, sinun En el nombre de kunniaksi. Cristo Jesús. Jeesuksen Kristuksen Amen. nimessä. Amen. En este día vamos a compartir la palabra de nuestro Dios Ja tänä päivänä me jaetaan meidän Jumalamme sanaa bajo el tema aiheesta ovejas que no tienen pastor. lampaat, joilla ei ole paimenta. Amén. Yo creo que todos sabemos lo que es una oveja. Kaikki varmaan tiedämme, mikä on lammas. Yo creo que todos alguna vez, si no hemos visto en vivo y en directo, hemos tocado una oveja. Ja varmaan kaikki olemme ehkä joskus nähneet elävänä lampaan, ehkä olemme koskettaneet Por lo sitä. menos la hemos visto en una foto y sabemos que es una oveja. Ainakin olemme nähneet sen jossain kuvassa. Tiedämme, mikä on lammas. Y algunas características que podemos mencionar de las ovejas, por ejemplo, Ja mitä me voidaan lampaasta sanoa, millainen se on? es que son muy frágiles, Ja voidaan sanoa, että ne on sellaisia herkkiä son débiles. ja ne on heikkoja. Claro, se ven bonitas, se ven gorditas, ¿no? Con la lana. Ne näyttää kauniilta ja ne näyttää pullukoilta, kun niillä on sitä villaa ympärillä. Pero cuando les quitan la lana, Mutta kun niitä otetaan se villa pois, se ven tan flaquitas y delgaditas. ne näyttää ihan semmoisilta laiheliineilta. O sea que son muy dependientes. Eli ne on hyvin riippuvaisia. Dependientes de su pastor. Ne riippuu siitä De que paimenesta. el pastor le guíe a los pastos, Eli että paimen vie ne a las niityille, aguas. vesille. Si viene algún lobo por ahí, saca el bastón y pues le da, ¿no? Ja jos susi tulee sitä laumaa vastaan, niin sitten paimen antaa sille kovaa sillä Y las vuelve a traer sauvallaan. al redil. Ja tuo ne takaisin jälleen tarhaan. O sea que la oveja es un animal muy dependiente. Eli lammas on sellainen eläin, joka on hyvin riippuvainen. Entre otras características que podemos mencionar. Muiden niiden asioiden joukossa, joita siitä lampaasta voidaan mainita. Pero,
¿cómo será una oveja que no tiene pastor? Millainen olisi sitten sellainen lammas, jota ei kukaan paimenna? Ya podemos imaginarnos que está indefensa, Me voidaan jo kuvitella, että sillä ei ole que vastustuskykyä está descuidada, ja että se on semmoinen hoitamaton. con la lana pero que llega hasta el piso. Me voidaan kuvitella se lampaan villa, joka roikkuu ihan maahan asti. Ya no tiene forma de oveja. Eli voidaan nähdä, että sillä ei ole enää sitä lampaan muotoa. En alguna oportunidad encontraron una oveja que se había descarriado Mä muistan, olin joskus tavannut semmoisen lampaan, joka oli mennyt vähän y lo encontraron sivupolulle. después de 5 años. Ja se löydettiin 5 vuoden jälkeen se Pero tenía lammas. un pelo así de gordo, hermano. Ja se oli todella lihava. Sitä villaa oli Cuando siinä quitaron la ihan lana, hirveästi. si no me equivoco, quitaron como 20 kilos de lana. Ja jos mä en väärin muistan, niin siitä saatiin 20 kiloa sitä villaa. O sea, una oveja sin pastor. Eli se oli semmoinen lammas, jota ei kukaan Claro, paimentanut. tuvo fortuna porque no se lo devoraron por ahí los lobos. Sillä oli onnea sillä lampaalla, ettei mikään susi sitä raadellut. Amén, hermanos. Amen, sisarteveljet. Pues vamos a ver un poquito acá lo que pasó Israel. Ja tässä vähän tutkitaan, mitä tapahtui Israelille. Nosotros sabemos que Israel fue libertada de la cautividad de Egipto, de la Kaikki esclavitud de tiedämme, Egipto, että Israel vapautettiin Egyptin orjuudesta. con mano poderosa, Jumalan voimallisella con kädellä, prodigios, señales ihmeiden ja merkkien kautta. potentes. Ja se oli El voimallista. Señor los sacó. Herra vei sen Israelin kansan El pois Señor los sieltä. llevó por el desierto. Vei ne sen elämän kautta. Por su incredulidad, Ja sitten heidän por su rebeldía, tähden ja kurittomuutensa tähden. estuvieron durante 40 años dando vueltas en el desierto. Ne oli 40 vuotta, kulki siellä, voi sanoa ympyrää siellä erämaassa. Después, finalmente, después de los 40 años, entraron en la tierra de Canaán, Ja lopulta sitten 40 vuoden jälkeen ne saapui en sinne la tierra Kanaan prometida, maahan, siihen luvattuun maahan, donde fluía leche y miel. jossa hunaja ja maito virtasi. ¿Qué pasó? El pueblo se rebeló contra Dios Ja mitä tapahtui? Kansa nousi Jumalaa vastaan. y dijeron, queremos tener un rey. Ja he sanoivat, että haluamme kuninkaan. Como los otros países que tienen un rey, queremos así. Niin kuin noilla muillakin kansakunnilla on kuningas, mekin haluamme Bueno, el sellaisen. Señor les complació. Ja sitten Herra täytti heidän El toiveensa. primer rey Saúl Ensiksi tuli Sauli kuninkaaksi. gobernó por algunos años, Hän hallitsi joitakin vuosia. cayó por su rebeldía, Ja hän desobediencia. kaatui tottelemattomuuteen ja kurittomuuteen. Vino un segundo rey, Tuli toinen kuningas, el rey David. kuningas Daavid. También tuvo momentos difíciles, Hänelläkin oli vaikeita hasta hetkiä, cayó en pecado. jopa teki syntiä. Se arrepintió de verdad, de todo corazón. Teki todella sydämestään Se parannusta apartó del pecado. ja hylkäsi synnin. Amén. Amen. Y llegamos a Salomón. Ja sitten tulemme Salomoniin. Pero en Salomón pasa algo, hermanos. Mutta Salomonin kohdalla tapahtuu jotain. Nosotros sabemos que por la idolatría y o sea, Salomón cayó en una idolatría Tiedetään, että Salomon sortui semmoiseen Y en una apostasía. palvelukseen ja sitten Luopumukseen. luopumukseen. y por causa de esto habló el Señor que sería dividido el reino. Ja näiden asioiden takia Herra sanoi siellä, että se valtakunta jakautui. El Señor habló por el profeta Ahías y le dijo, Ja sitten Herra puhui sen profeetan kautta, pero no serán en tus días, sino que será cuando tu hijo empiece a reinar. että se ei tapahdu sinun päivinäsi, vaan sitten kun sinun poikasi alkaa Así que hallita. cuando Salomón murió, Ja sitten kun Salomon kuoli su hijo Roboam tomó el reino ja hänen poikansa otti sen valtakunnan, hän alkoi hallita sitä. y el pueblo no estaba contento Ja kansa ei ollut tyytyväinen, porque quería que Roboam aliviara las cargas koska he olisivat halunneet, de los tributos, de los impuestos. että heidän taakkaansa olisi kevennetty näitä veroja ja muita. Roboam no escuchó al pueblo, al contrario se puso duro, Mutta tämä kuningas ei kuunnellut kansaa, vaan se pani vielä no kovemmaksi escuchó sitä. el consejo de los ancianos, Ei kuunnellut vain niiden neuvoja, sino que obedeció el consejo de los más jóvenes. vaan hän kuunteli nuorempien neuvoja. Y por esta causa el pueblo se rebeló y se dividió. Ja sen takia kansa nousi häntä vastaan ja jakaantui. Ahí aparece Jeroboam, Ja sitten tulee Jerobeam. Jerobeam, un servidor del rey Salomón, joka oli ollut kuningas Salomonin palvelija. que ya por profecía el Señor había hablado que él tomaría las 10 tribus. Ja profetian kautta Herra oli puhunut hänelle, että hän tulisi ottamaan nuo 10 Sukukuntaa. sukukuntaa. O sea, el reino de Israel se dividió en dos partes, el reino del norte y el reino del sur. Eli tuo Israelin kansa jakaantui kahteen, pohjoisen ja etelän valtakunnat. 10 tribus al norte y 2 tribus al sur. 10 sukukuntaa pohjoisessa ja 2 Pero, etelässä. ¿qué pasó? Mitä tapahtui? Jeroboam Tämä Jeroboam estaba contento oli tyytyväinen, porque ya era rey. koska hän oli jo De ser un kuningas. servidor pasó a ser un rey. Eli palvelijasta kuninkaaksi. Pero él ya
se desvió rápidamente. Mutta hänkin joutui sivupolvuille hyvin nopeasti. Porque él ya no estaba pensando en Dios, Hän ei enää ajatellut Jumalaa, ya no estaba pensando en la palabra, eikä sen Jumalan sanaa, no, sino que estaba ahora pensando en sí mismo. vaan hän ajatteli itseään. Porque el pueblo todavía iba a adorar a Jerusalén. Koska kansa vielä meni Jerusalemiin Y él dijo, palvomaan. wow, si el pueblo continúa yendo a Jerusalén, me van a dejar. Ja hän sanoi, että jos kansa jatkaa edelleen menemistä sinne Jerusalemiin palvomaan, niin sitten he jättävät minut. Perderé el reino. Ja minä tulisin menettämään tämän Entonces pensó valtakunnan. y tuvo una brillante idea. Ja hän ajatteli, ja sitten hänelle tuli tämmöinen kirkas ajatus. Y hizo 2 becerros de oro. Ja hän teki 2 tällaista kultavasikkaa. Y dijo a Israel, Ja hän sanoi Israel, he Israelille, aquí tus dioses, että hei Israel, tässä ovat que sinun te sacaron de jumalasi. Egipto. Ne, jotka ottivat teidät Egyptistä pois. Oh, y el pueblo cómo reaccionó. Ja miten kansa reagoi? Jeroboam les dijo esto con mucha sutileza. Eli Jeroboam sanoi tämän sille kansalle Ja- tämmöisellä viekkaudella, Ya bastante habéis ido a Jerusalén. että te olette käyneet jo paljon siellä Jerusalemissa. Jerusalén está lejos. Ja Jerusalem on niin kaukana. No lo entiendan. Ymmärtäkää tämä. Acá tienen ahora sus dioses. Eli tässä on teillä nyt ihan lähellä No nämä necesitan ir a Jerusalén. Jumalat. Ei teidän tarvitse enää mennä Jerusalemiin, vaan Es como täällä. que suena, no, esa congregación está muy lejos. Vähän niin kuin sanoisin, että joku seurakunta on siellä niin La kaukana. congregación a la vuelta de la esquina de tu casa, la más cercana. Että teillä on siellä se, ihan sulla siellä kodin nurkalla on se yksi seurakunta. Sí, Mene sí, es sinne. una iglesia mundana y todo eso, pero adoran a Dios. Mutta se voi olla vähän maailmallinen seurakunta, mutta kyllä siellä Jumalaa palvotaan. Hay Mene unas sinne. cositas malas por ahí, ¿no? Que tienen pastores malos. Voi olla, että siellä on jotain vähän huonoa ja paimenekkaan ja niin ihan Impios, oikeassa. que Ne no on vähän aman la palabra. jumalattomia, ne ei noudata Jumalan Pero es sanaa. una iglesia. Mutta se on seurakunta. Eso fue lo que hizo Jeroboam. Se oli sama, mitä Jeroboam Hizo teki. los ídolos, Hän teki ne epäjumalat, puso sacerdotes laittoi palvelijat, papit a los que sinne, él quiso. jotka hän halusi. Hizo sus reglas y de todo. Teki kaikki ne säännöt ja muut siellä. O sea que hizo pecar al pueblo. Eli hän sai kansan tekemään syntiä. Hizo descarriar al pueblo. Ja sai kansan lähtemään sivuun. Y así el pueblo de la tribu o el reino del norte se encontraba como ovejas sin pastor. Eli voi sanoa, että se pohjoisen valtakunta oli, siellä ne oli kuin lampaat ilman paimenta. Pero ¿qué pasó con el reino del sur? Ja mitä tapahtui sille etelän Por un tiempo estuvieron valtakunnalle? peleando, tratando de guardar la palabra. Ne oli vähän aikaa siellä, ne taistelijat halusi pitää ne kirjoitukset. Tuvieron momentos cuando Dios usó a ciertos reyes para restaurar. Ja siellä oli hetkiä, joita Jumala käytti tiettyjä kuninkaita niin kuin uudistaakseen, Para volver a Dios. jotta he palaisivat Jumalan luo. Pero al final de cuentas cayeron en lo mismo. Mutta sitten lopulta hekin sortuivat samaan. O sea, habían sacerdotes, habían levitas, Siellä oli leeviläisiä, siellä oli pappeja, habían escribas, siellä oli kirjanoppineita, pero todos servían a los ídolos. mutta kaikki palvelivat epäjumalia. Esa era la condición del pueblo de Israel. Tämä oli Israelin kansan tilanne siinä. Muy lamentable. por Se oli cierto. hyvin valitettava. Pero Dios, en su misericordia, Mutta sitten Jumala armossa, amonesta a su pueblo, hän nuhtelee kansansa, a Israel y a Judá, Israelia ja Juudaa. envía profetas Lähettää profeettoja muchas veces monia kertoja para amonestarles, nuhdellakseen heitä. pero ellos hicieron caso omiso, Ja no escucharon. he eivät kuunnelleet noita nuhteluita. Podemos ver algunos pasajes Me voidaan nähdä joitakin raamatun paikkoja, donde el Señor habla a su pueblo jossa Herra puhuu kansalleen. en muchas oportunidades, Ja monissa tilanteissa pero el pueblo no escuchó. Jumala puhui, mutta kansa ei kuunnellut. Podemos ver, por ejemplo, en Jeremías capítulo 34, en el verso 2. Me voidaan nähdä muun muassa Jeremian kirjan 34 jae 2. El Señor amonestando a los pastores. Ja siellä Herra nuhtelee niitä pastoreita. Dice así, Palvelia. Ezequiel 34, verso 2. Jeremia, Sekin varmaan. Hesekiel 34 ja 2, joo. Hijo de hombre, profetiza contra los pastores de Israel. Profetiza y di a los pastores, así ha dicho Jehová el Señor. Ay de los pastores de Israel, que se apacientan a sí mismos, ¿no apacientan los pastores a los rebaños? Ihmislapsi, ennusta Israelin paimenia vastaan, ennusta ja sano heille, paimenille. Näin sanoo Herra, Herra. Voi Israelin paimenia, jotka ovat itseänsä kainneet, eikö paimentajalla ole kaittava lampaita?
O sea que vemos acá Mitä me nähdään täällä? una amonestación clara. Me nähdään semmoinen hyvin selkeä nuhtelu. Acá dice claramente, ay de los pastores de Israel, Tässä sanotaan selkeästi, voi Israelin paimenia, que se apacientan a sí mismos. jotka, Ovat kaineet itseänsä. O sea que pensaban en sí mismos, eli he ajattelivat vain itseään, se cuidaban a sí mismos, pitivät huolta itsestään. tenían sus casas, Heillä oli kotinsa, tenían sus bienes, heillä oli mitä he tarvitsivat. se aprovechaban del pueblo, He hyväksi käyttivät kansaa, pero no atendían al pueblo, mutta eivät pitäneet huolta siitä no kansasta. apacentaban al pueblo, He eivät kaineet sitä no le daban kansaa. la comida que necesitaba, Eivät antaneet sille ruokaa, jota he no les instruían, Eivät niin kuin neuvoneet no los heitä. guardaban, Eivät pitäneet heistä huolta. no vigilaban. Eivät valvoneet. Por eso que la exhortación viene. Y el Señor dice, ¿no apacientan los pastores a las ovejas? Ja siksi tämä varoitus tulee, että eivätkö paimenet kaitse lampaita. O sea, el Señor puso pastores para apacentar su pueblo, Eli Herra laittoi niitä paimenia, jotta ne olisivat pitäneet kansasta huolta. para cuidar su pueblo. Jotta ne olisivat valvoneet sitä. Y ese es el propósito, hermanos. Ja tämä on se tarkoitus. El Señor ahora tiene su iglesia acá, Ja nyt se Herralla on seurakuntansa täällä. acá en la tierra todavía por algún tiempo más, hasta que el Señor venga y se lo lleve. Ja vielä vähän aikaa täällä maan päällä, siihen asti kun Herra tulee. Pero Él dice que puso también pastores. Ja hän sanoi, että hän on laittanut paimenia, Pero pastores para que cuiden al pueblo. jotta he pitäisivät huolta kansasta. Pastores para que enseñen al pueblo. Jotta he opettaisivat sitä. Para que le muestren lo que es bueno y lo que es malo. Jotta he näyttäisivät, mikä on hyvää, mikä pahaa. Para que por medio de la palabra y con amor Jotta he sanan kautta ja rakkaudella, confronten al pecador con su pecado. jotta he kohtaisivat syntisen, joka tekee syntiä. Ese es el propósito porque hay un pastor en la iglesia. Ja sen takia seurakunnassa on saarnaaja. No es solamente para pararse acá un momentito y hablar bonito. Ei se ole täällä vaan sitä varten, että hän seisoisi hetken ja puhuisi kauniisti. Porque de qué serviría, hermanos, tener mensajes bonitos, Koska mitä hyötyä siitä olisi, että olisi vain niitä kauniita pero si no hay puheita, cambio en el pueblo? jos ei ole muutosta siinä El kansassa. pecador sigue siendo pecador. Jos syntinen edelleen jatkaa synnin tekoa. Aquel que llegó en adulterio sigue siendo adúltero. Ja se, joka on haureudessa, edelleen jatkaa haureuden tekoa. Aquel que llegó siendo fornicario sigue siendo fornicario. Ja se, joka tekee aviorikoksia, edelleen jatkaa niiden tekemistä. Aquel que llega como mentiroso sigue mintiendo. Ja hän, joka on valheellinen, jatkaa valehtelemista. Sigue la envidia, Jatkaa kateudessa. sigue el orgullo. Jatkaa ylpeydessä. No pasa nada. Ei tapahdu mitään. No, el propósito es que el pastor dé la palabra. Ja vaan se tarkoitus on, että kun paimen antaa sen sanan, puhuu sanan. Y cuando los hermanos, la gente que llega a la iglesia recibe la palabra, Ja sitten kun ihmiset, jotka tulee seurakuntaan, he ottaa sen vastaan sen sanan. sean transformados. Niin se sana voi uudistaa, muuttaa heitä. Ese es el trabajo del pastor, apacentar. Eli tämä on sitä Preocuparse por las kaitsemista. ovejas. Olla Preguntar, huolissaan ¿cómo estás? niistä lampaista. Huolissaan siitä, ¿Cómo te va? mitä Si, kuuluu, si mitä detecta menee. algo malo por la palabra, Ja sitten jos on jotain, huomaa jotain huonoa sen sanan valossa, le dará palabra, le dará medicina niin voi antaa lääkkeen. para que sea sanado. Jumalan sanan, jotta se voi parantaa. Quizás le va a doler lo que le va a decir, lo que le va a ministrar, Voi olla, että se vähän sattuu, se miten kun sitä sanaa pero le va a sanar. annetaan, mutta se on se sana, joka parantaa. Porque el pastor tiene que conocer las ovejas. Koska paimenen kuuluu tuntea lampaansa. Una hermanita que está queriendo conocer a una persona o un hermano queriendo conocer a otra persona, Silloin kun sisko tai veli haluaa tutustua toiseen el ihmiseen, pastor conoce las ovejas. paimen tuntee ne lampaat. Puede advertir, Voi varoittaa. ten cuidado, Ole varoillasi. este no tiene una doctrina sana. Tällä ei ole tervettä oppia. No, hermanito, tenga cuidado. Sisar tai veli on varuillas tämän tyypin kanssa. No, el pastor. Se on se Pero paimen ya työ. después dependerá de la persona que escuchó el consejo. Ja sitten sen jälkeen riippuu siitä ihmisestä, miten hän sen ottaa Porque hay vastaan. también, hermanos, ovejas que escuchan el consejo, Koska on niitä lampaita, jotka kuuntelee sen neuvon, pero no la obedecen. mutta eivät ota sitä. Dicen, Eivät no, tottele así sitä. nomás no es. Yo tengo también otra forma. Ja sitten hän ajattelee, että ei se nyt ihan noin ole. Mä ajattelen sen vähän näin. Pero nuestro trabajo es apacentar. Mutta meidän tehtävämme on Y usted, kaitsea. amado hermano, amada hermana, Ja sinä, rakas siskoni ja veljeni, tiene que abrir bien los ojos on tärkeää avaa silmäsi hyvin, para ver si en el lugar donde usted está että voit nähdä, että onko se paikka, missä sinä olet. le están apacentando, Niin kaitsetaanko le siellä? están alimentando Saatko siellä ravintoa?
le están ayudando a salir del pecado, Autetaanko sua niin kuin pääsemään eroon siellä le synnistä? están alentando a amar más a Dios, Autetaanko sua siellä, että voit rakastaa enemmän Jumalaa? o solamente le están diciendo palabras bonitas Vai puhutaanko siellä vaan kauniita para que juttuja, estés ahí en medio de ellos. josta pysyisit siellä? Nosotros tenemos la responsabilidad, qué comida estamos recibiendo. Meillä on itsellämme myöskin vastuu siitä, että mitä ruokaa me syömme, otamme vastaan. Veamos un poquito más acá en Jeremías 23. Katsotaan vielä vähän lisää tätä Jeremia 23. Estamos viendo cómo el Señor amonesta Nähdään, miten Herra jälleen varoittaa a los pastores pastoreita, tai de Israel. A ver, Israelin pastoreita. Jeremías 23, verso 1 al 2. Vamos a ver. Otra vez. Jeremia 23, jakeet 1 ja 2. Verso 1 dice así: Hay de los pastores que destruyen y dispersan las ovejas de mi rebaño, dice Jehová. Ja 1. Voi paimenia, jotka hukuttavat ja hajottavat minun laitumeni lampaat, sanoo Herra. Note esta primera parte. Otra vez. Hay de los pastores Huomaa tämä ensimmäinen osa jälleen kerran, que destruyen y dispersan. että voi paimenia, jotka hukuttavat ja hajottavat. Note esta parte, hermanos. El pastor fue puesto para cuidar las ovejas, Eli huomaa, tämä paimen on laitettu kaitsemaan, para proteger las ovejas. pitääkseen huolta heistä. Pero acá estamos viendo que los pastores, en vez de cuidar, Mutta tässä me nähdään, että en vez de paimenet proteger, sen sijaan, että he kaitsisivat ja varjelisivat, suojelisivat niitä estaban destruyendo. lampaita, niin he ovat hajottavat. En vez de tuhoavat. juntar las ovejas, Et sen sijaan, että he kokoaisivat ne lampaat, estaban dispersando las ovejas. niin he hajottavat ne erilleen. Note esa exhortación, hermano. Huomaa tämä niin kuin nuhtelu. Y eso hoy en día, esta exhortación también es para hoy en día. Ja tämä varoitus, tämä nuhtelu on myöskin tälle päivälle. Una y otra vez nos encontramos con personas Yhden ja toisen kerran tapaamme que ihmisiä, han sido de alguna forma heridas. jotka ovat jollakin tavalla tulleet Y haavoitetuksi. lo curioso es que no dicen que el diablo me hirió, Ja sitten el diablo me atacó, mikä on huomattava, että he eivät sano, että vihollinen haavoitti sino minua, dicen el pastor, el sacerdote me atacó, vaan he me hizo sanovat, esto. että pappi teki tätä ja sanoi tätä. El pastor destruyó mi familia, mi matrimonio. Että paimen oli se, joka tuhosi minun perheeni, minun avioliittoni. Y por esos malos testimonios la gente es dispersada, ahuyentada. Ja sitten näiden huonojen todistusten takia lampaat, ihmiset joutuvat erilleen Y aún toisistaan. hoy necesitamos advertir a la gente, hermanos. Ja jopa tänä päivänä meidän täytyy varoittaa ihmisiä. No cualquiera que diga ser pastor es pastor. Että ei kukaan tahansa, joka sanoo olevansa paimen, ole paimen. Porque ser pastor no es ir a un instituto, estudiar y ya tengo el cartón de pastor. Ei, koska paimenuus ei ole sitä, että mennään johonkin kouluun opiskelemaan ja sitten saadaan sieltä se titteli. Es bueno estudiar, no estoy en contra del estudio. En mä sitä opiskelua vastaan, on hyvä opiskella. Pero algunos tienen una mentalidad de ser pastor, Mutta joillakin on tää tämmöinen asenne siihen es que ir a un paimenuuteen, instituto, että kun täytyy mennä sinne estar kouluun 3 opiskelemaan, años, 5 años, olla siellä 3-5 vuotta y le dan un cartón ja sitten saa sen tittelin De pastor. paperin, jossa sanotaan, että on y pastori. dice, ahora sí soy pastor. Ja sitten hän sanoo, nyt minä olen Tiene un pastori. título. Ja heillä on tämä titteli, Pero muchas veces vemos que ni siquiera han nacido de nuevo. mutta sitten voidaan jopa huomata, etteivät he ole syntyneet Tienen estudios de teología, He ovat opiskelleet teologiaa, pero el estudio de teología, de esa teología que han estudiado, mutta se teologia, mitä ne on no opiskelleet, les ayudó para ser libres del pecado. ei ole auttanut heitä, että he olisivat vapautuneet Siguen pecando. synnistä, vaan he jatkavat Siguen amando el mundo. jatkavat edelleen maailman Y cuando rakastamista. enseñan herejías destructoras. Ja sitten kun he opettavat semmoisia harhaoppeja, jotka tuhoavat. El ser pastor es ser llamado por Dios en primer lugar, hermano. Koska se paimenuus on ennen kaikkea sitä, että on Jumalan kutsuma. Amén. Amen. No es un pastor que está puesto por un sueldo, Se ei ole sitä, että sulla on O por la fama. tai paimenella on joku palkka tai se No. kunnia, mikä siitä tulee. porque Dios lo puso. Ei vaan Y el se, pastor que Dios lo puso sellainen paimen, joka Jumala on va a laittanut. predicar la verdad. Niin hän haluaa No importa totuutta si julistaa. se van a enojar por ahí algunos. Huolimatta siitä, vaikka joku siitä suuttuisi. No importa que digan, este pastor no me cae bien. Vaikka joku sanoisi, että tästä paimenesta mä en tykkää. Porque no aceptó lo que yo le dije. Hän ei hyväksynyt sitä, mitä mä sanoin. Porque hay personas que quieren que les aceptemos las cosas torcidas que dicen. Koska on ihmisiä, jotka haluavat, että me hyväksymme jopa ne vinoutuneet asiat, mitä he Y cuando no puhuvat. las aceptamos, pues se ponen un poquito bravos, ¿no? Ja sitten jos ei niitä hyväksytä, niin ne vähän suuttuu siitä. El verso 2 dice así: Jae 2 sanoo Por näin. tanto, así ha dicho Jehová, Dios de Israel, a los pastores que apacientan mi pueblo:
vosotros dispersasteis mis ovejas y las espantasteis y no las habéis cuidado. He aquí que yo castigo la maldad de vuestras obras, dice Jehová. Sen tähden näin sanoo Herra, Israelin Jumala, paimenista, jotka kaitsevat minun kansaani. Te olette hajottaneet minun lampaani ja karkoittaneet ne pois, ettekä ole pitäneet niistä huolta. Katso, minä pidän huolen teidän pahain tekojenne rankaisemisesta, sanoo Herra. O sea que los pastores destruyeron, devoraron, hicieron de todo. Eikä ne paimenet, ne hukuttivat, hajottivat, raatelivat, tekivät kaikkea. Y no cuidaron las ovejas. Mutta eivät kainneet, pitäneet huolta niistä lampaista. Amén. Amen. Jeremías 50, verso 6. Ahí Jeremia mismo, por favor. 50 ja jae 6 siellä samassa. Dice así: ovejas perdidas fueron mi pueblo, sus pastores las hicieron errar. Por los montes las descarriaron, anduvieron de monte en collado y se olvidaron de sus rediles. Kadonnut lammaslauma oli minun kansani. Heidän paimenensa olivat vieneet heidät harhaan eksyttäville vuorille. He kulkivat vuodelta kukkulalle, unohtivat lepopaikkansa. Así que vemos claramente acá, los pastores hicieron errar. Eli tässä me voidaan nähdä, että ne olivat paimenet, jotka saivat ne harhaan vietyä. Es así que cuando vemos este pasaje que leímos en Mateo 9, Eli kun me ajatellaan tätä jaetta, näitä jakeita, mitä luettiin Matteuksen 9. luvussa, la Biblia narra que Jesús recorría las ciudades eli Raamattu kertoo meille, että Jeesus kulki kaupungeissa y aldeas, ja siellä predicando y enseñando julistaen ja saarnaten el evangelio del reino, valtakunnan evankeliumia, sanando toda enfermedad y dolencia. parantaen kaikkia sairauksia ja O sea, kipuja. el Señor recorría las ciudades. Eli Herra kulki niissä kaupungeissa. Pero ¿qué pasó? Mutta mitä tapahtui? En el verso 36 dice: y al ver las multitudes, Jae 36 sanoo, että tuvo compasión de ellas. kun hän näki ne kansan joukot, niin hänen tuli heitä sääli. Notemos, hermanos, Huomataan tämä. nuestro Señor Jesucristo recorría, Eli meidän Herra Jeesus kulki siellä, pero al ver a la gente, ja kun hän katsoi sitä kansaa, tuvo compasión. niin hän sääli heitä. ¿Qué quiere decir? Tuvo dolor, tuvo pena, Eli mitä se tarkoittaa? Hänelle tuli niinku oikein sydämen tuvo kipu. misericordia por esas ovejas Eli hänelle nousi niinku semmoinen armollisuus niitä lampaita kohtaan. que estaban sin pastor. Näitä lampaita kohtaan, joilla ei ollut paimenta. Y si nos preguntamos hoy, por ejemplo, si Jesús, es como un ejemplo, ¿no? Recorría las iglesias Ja jos tänä päivänä ajattelisimme, por jos las diferentes näkisimme ciudades, esimerkiksi, että Jeesus kulkisi eri kaupungeissa, eri seurakunnissa. entra a una congregación, Hän menisi siellä johonkin seurakuntaan. ve ahí la alabanza, Hän näkisi siellä sen ylistyksen. pero más que alabanza parece discoteca, Ja se ylistys olisi enemmän melkein niin kuin joku disko. ve las personas que están ahí participando Hän näkisi ne ihmiset, jotka osallistuu siihen. con minifaldas, Joilla on ne ihan minihameet ja provocando la carne, se lihaa niin kuin tanto yllytetään. hombres como mujeres. Sekä miehiä että naisia. ¿Qué diría el Señor? Mitä Herra sanoisi siitä? Diferentes iglesias, Hän menisi otras iglesias que tienen líderes que han caído una y otra vez en pecado, hän menisi eri seurakuntiin, näkisi niitä seurakuntien johtajia, jotka ovat kerran ja toisen useamman kerrankin kompastuneet syntiin. pero no pasa nada, siguen pastoreando, siguen liderando. Ja mitään ei tapahdu, ne jatkavat siinä paimenuudessa ja johtajuudessa. Huolimatta ¿Qué näistä diría el asioista. Señor? Mitä Herra sanoisi? Cuando ve esos shows que muestran en algunos lugares, ¿no? En muchos lugares, Kun hän näkisi nämä showt, jotka laitetaan pystyyn eri seurakunnissa, monissa que dicen que es paikoissa, el Espíritu Santo, ja jossa sanotaan, että se on pyhä hay un henki, mover falso, hermanos. mutta se on semmoinen väärä liike. ¿Cómo sabemos que es el Espíritu Santo? Mistä me tiedämme, että se on pyhä henki? Cuando la persona vive en santidad. Silloin me nähdään, että ihmiset haluaa elää Porque ¿qué Espíritu pyhyydessä. Santo va a ser si una persona acá profetiza, habla, danza? Koska mitä pyhä henki on, jos joku siellä profetoi, tanssi, karkeloi ja puhuu, Pero todavía vive en pecado. mutta edelleen Todavía miente. jatkaa elämistä synnissä, Tiene valehtelee, envidia. on kateellinen, Orgullo. ylpeyttä. Eso es lo que se está moviendo, hermano. Tämä on se, mitä me nähdään liikehdintänä. O sea, es una situación muy lamentable. Ja se on hyvin valitettava tilanne. Y al ver nosotros esto, Ja kun me katselemme tätä, tenemos que estar avisados, hermanos. niin on tärkeää, että me olemme niin kuin varoitetut. Como dice acá, que la compasión, que al ver las multitudes, perdón, tuvo compasión de ellas. Niin kuin se jae sanoo siellä, Että nähdessään kansanjoukot Jeesukselle tuli sääli heitä kohtaan.
esa compasión tiene que estar en nuestros corazones. Eli hermanos. tämä sääli, sen kuuluu olla meidän sydämissä. Cuando veamos eso, no para criticar, no para darles con el hacha, ¿no? Kun me näemme ihmisiä, ei että me vain arvostelisimme heitä ja antaisimme heille ruoskaa, Sino con amor, hablarles la verdad. vaan että näkisin, meissä olisi tuo rakkaus ja haluaisin puhua sen totuuden. Porque tampoco no quiere decir amor, no decir nada. Koska rakkaus ei tarkoita sitä, että ei puhu mitään. Algunos tienen ese concepto de que si no me dicen nada es porque tienen amor. Ja koska joillain on tämä konsepti rakkaudesta, että kun se ei sano mitään, niin se rakastaa. No, hermanos. Decir la verdad es amar a la persona. Vaan se, että me sanomme totuuden, sekin on rakastamista. Porque cuando predicamos la verdad, Kun me julistamme totuutta, la verdad es la que liberta. niin totuus on se, joka tekee vapaaksi. Amén, hermanos. O sea, tenemos que estar cargados de esa compasión, de ese Eli, amor että me voisimme olla por oikein, las almas perdidas. meillä olisi oikein sellainen niin kuin raskas sydän tästä säälistä ja rakkaudesta niitä hukkuvia sieluja kohtaan. Amén. Y acá dice el Señor en el verso 36, porque estaban desamparadas y dispersas como ovejas que no tenían Ja pastor. 36 jatkaa siellä. Ja kun he ovat nääntyneet ja hyletyt niin kuin lampaat, joilla ei ole paimenta. Notemos algo, hermanos. Ja huomataan tässä jotakin El sarjaa. Señor entró a las sinagogas a predicar. Että Herra meni sinne synagogiin saarnaamaan. Claro, cuando Él ya predicó su mensaje, les dijo la verdad, ya no lo quisieron tampoco. Ja sitten kun Herra saarnasi heille ja julisti sen totuuden, niin eivät he enää tykänneet hänestä. Pero vemos la situación en la que se encontraba este pueblo, era como tenían sacerdotes. Eli me nähdään tämä tilanne, missä nämä kansat oli. Heillä oli ne pappinsa. Habían sacerdotes, Eli siellä oli pappeja. pero el Señor dice, eran como ovejas, como que si no tuvieran pastor. Mutta Herra sanoo tässä, että he olivat niin kuin paimenia, joilla ei ole sitä pappia. Es decir, una iglesia, Eli seurakunta, hay hermanos que llegan, sinne tulee sisar ja velje, hay un pastor. ja siellä on se paimen. Pero ¿qué pasa si las ovejas están viviendo todavía en el mundo? Mutta mitä tapahtuu, jos ne lampaat elää edelleen siellä maailmassa? No se han despojado de la vanidad. Eivät ole sitä turhamaisuutta jättäneet. Todavía aman el mundo. Vielä rakastavat maailmaa. Se puede notar cuando hablan, Sen voi huomata heidän puheessaan, se puede notar en su forma de vestir. heidän pukeutumisessaan. Amén. Amen. Se puede notar, ¿sí o no, hermanos? Voiko sen huomata, sisarveljet? Voi. Así es. Näin se on. Pero ¿cuál es el trabajo del pastor? Mutta mikä on sitten se paimenen tehtävä? Corregir, instruir, enseñar. Opettaa, neuvoa. Pero si no se está enseñando, hermanos, Mutta jos ei tätä opetusta es tapahdu, como una iglesia, una congregación sin pastor. niin silloin voi sanoa, että se on sellainen niin kuin seurakunta, kirkko ilman paimenta. Por más que digan que mi pastor es de tantos años, que ha tenido muchos estudios, pero los muchos estudios no han podido ayudar a la gente. Vaikka se ihminen sanoisi, lammas sanoisi, että mun pappini tai paimeneni on niin ja niin kauan ollut minulla ja opiskellut niin ja niin paljon, niin siitä ei ole mitään hyötyä. Las ovejas, hay ciertas ovejas también que no quieren ser corregidas, eso es otra cosa. Ja sitten on toinen asia se, että on niitä lampaita, jotka eivät halua, että heitä neuvotaan, ohjataan. Escuchan el mensaje, He kuulevat sen viestin, escuchan un sanoman, consejo, kuuntelevat neuvon, pero lo siguen haciendo. mutta jatkavat sillä omalla tiellään. Una y otra vez, el mismo consejo, la misma falta, otra vez el mismo consejo, no hay cambio. Ja ohjataan ja neuvotaan kerran ja sitten jatketaan sillä tiellä ja sitten uudestaan ja aina vaan se sama meno jatkuu. Ahí ya esas personas deberían de preguntarse, ¿no? Seriamente. Ja tällaisen ihmisen täytyisi kysyä jo vakavissaan. ¿Soy una oveja o no? Olenko minä todella sellainen lammas vai enkö ole? Porque sabemos que las ovejas se dejan pastorear. Koska lammas on sellainen, joka sallii, että häntä myöskin Esa es una de las paimennetaan. grandes cualidades de la oveja. Por eso que el Señor nos compara con las ovejas. Herra haluaa verrata meitä lampaaseen juuri sen takia, että lammas on sellainen eläin, joka sallii itseään Las paimennetaan. ovejas siguen a su pastor. Ja lammas seuraa sitä Oyen la paimenta. voz de su pastor. Ne kuulee sen paimenen äänen. Esa es la comparación que el Señor hace con su pueblo, con su rebaño. Se on se, mikä vertauksen Herra tekee sen kansan Tenemos- ja lauman kanssa. Jehová es nuestro pastor. Meillä on meidän paimenemme. Y si nosotros somos su pueblo, tenemos que obedecerle. Jos me olemme hänen kansansa, Herra meidän paimenemme, Amen. niin me haluamme olla hänelle kuuliaisia. Pero ¿qué pasa cuando alguien no obedece? Mutta mitä tapahtuu, kun joku ei ole kuuliainen? Ahí tiene la respuesta. Siinä on se vastaus. Puede ser una persona que ha estado en una iglesia pero no ha sido regenerada.
Voi olla, että se on sellainen ihminen, joka on seurakunnassa, mutta hänen elämänsä ei ole Le todella han hecho creer que uudistunut. es cristiano, pero no es cristiano. Hänet on saatu uskomaan, kuvittelemaan, että hän on kristitty uskovainen, mutta hän ei todella sitä ole. Porque hay muchas personas que no tienen cierta claridad en lo que es un cristiano nacido de nuevo. Koska on ihmisiä, joille ei ole oikein selvä se, että mitä tarkoittaa olla kristitty, uudesti syntynyt. Un cristiano genuino ama la palabra. Koska sellainen vilpitön kristitty rakastaa Quiere Jumalan sanaa. parecerse más y más a Cristo. Hän haluaa olla enemmän Kristuksen Y no kaltainen. quiere saber nada con la vida vieja. Hän ei halua tietää mitään siitä vanhasta elämästään. Pero una persona que está visitando a la congregación, Mutta sitten semmoinen ihminen, joka vain käy puede ser seurakunnassa. algunos años, Voi olla, että hän on käynyt vuosiakin. pero si todavía ama el mundo, Mutta jos hän vielä edelleen rakastaa pero si todavía está maailmaa, en la vida vieja, jos hän elää edelleen sitä vanhaa elämää, suficientes cosas que revelan que esa persona no es un cristiano verdadero todavía. niin silloin siinä on riittävästi asioita, jotka kertoo siitä, että hän ei ole vielä semmoinen todellinen kristitty. Se tiene que hablar esto, hermanos. Tästä täytyy Se tiene puhua que enseñar. sisarin ja veljen ja opettaa. ¿Cómo puedo decir yo a alguien, tú eres mi hermano? Kuinka mä voin sanoa jollekin, että sinä olet minun veljeni. Es diferente, hermanos, cuando nosotros compartimos la palabra con alguien, por ejemplo, en la calle. Se on eri tilanne, jos me tuolla kadulla julistamme sanaa, puhumme jonkun Puede ser de otra kanssa. congregación, Tai joku toinen pero compartimos ihminen. algo de la palabra, bueno, Jaamme jotain sanaa jonkun toisen kanssa siellä. y nos despedimos. Ja sitten sanomme hei hei. Pero es diferente cuando ya nos encontramos con más frecuencia Mutta se on eri asia, jos me näemme jo useammin y jonkun sabemos que kanssa. tiene otra doctrina diferente Ja tiedämme, että tällä ihmisellä on vähän toisenlainen oppi. y no le decimos nada. Ja me ei sanota hänelle No, mitään. tú eres mi hermano. Vaan sanotaan, että sä oot minun veljeni. A pesar de que niega muchas cosas de la Biblia, pero ¿cómo podemos hacer eso, Ja hermano? vaikka tämä ihminen kieltäisi monet asiat Raamatusta, niin miten me voimme tehdä näin? Tenemos que enseñar la verdad, hermanos. Meidän täytyy opettaa ¿Por se, qué? mitä Raamattu sanoo. Porque Miksi? la palabra que estamos dando acá, hermanos, Koska se Jumalan sana, mitä me täällä puhutaan, o le va a salvar o le va a destruir. on joko pelastukseksi tai sitten se on tuhoksi. ¿Por qué? Por esa es la responsabilidad que tenemos acá de los que predicamos la palabra. Miksi on näin? Koska se on se vastuu, joka meillä on, jotka julistamme Jumalan sanaa. La palabra te va a despertar o te va a adormecer. Eli se sana tulee joko herättämään sinut tai sitten se nukuttaa sinut. Y nosotros queremos acá que las almas sean despertadas. Ja me haluamme täällä, että sielut voisivat